Kaipaatko omaan johtamiseesi modernia ihmislähtöistä teoriaa tukemaan sitä kovaa tuloksentekoa, jota teet arkipäivisin? Entä kamppailetko ihmisten ja asioiden johtamisen välillä? Nyt me ollaan koottu mahtava ohjelma kaikille oman johtamisen uudistamista kaipaaville, asiakastarpeita kuunnellen tämmöinen uusi johtamiskoulutusohjelma. Tämä timanttinen ohjelma on nimenomaan kestävän johtamisen ohjelma. Kestävän tulevaisuuden esihenkilötyö ja johtaminen koulutusohjelma tuo Framille upeita työelämän asiantuntijoita ja tutkijoita. Ja se antaa sulle eväät kestävän johtamisen toteuttamiseen omassa johtamisen arjessasi. Saat uutta tutkimustietoa, mutta ennen kaikkea konkreettisia työkaluja siihen, miten ihmisten johtaminen, asioiden johtaminen tehdään yhdessä niin, että organisaatiosta rakentuu lopulta kestävä. Kestävässä johtamisessa ihmiset ja asiat on aina yhteensovitettavissa. Ja nimenomaan pohja on siellä inhimillisissä voimavaroissa ja niiden hyödyntämisessä. Mutta tämä kaikki tehdään niin, että se organisaation kyky toimia tuloksekkaasti nyt ja jatkossa varmistetaan. Mun nimi on Outi Hanainen-Rokio ja mulla on ilo toimia tämän uuden koulutuksen luotsina. Mä kutsun sut tutustumaan meidän hienoon ohjelmaan, kouluttajiin ja ennen kaikkea miettimään tässä kesän aikana, miten sä rakennat itsestäsi kestävän johtajan, kestävän esihenkilön. Tuu mukaan